Moiksan hei ja tervetuloa taas rallivlogin pariin. Tällä kertaa ollaan Kuopiossa F-Cupin toiseksi viimeisessä osakilpailussa. Saavuttiin Kuopioon tuossa torstaina ja eilen käytiin nuotittamassa. Tiedossa on tosi vauhdikkaat tiet. Päästään treenaamaan sitä, mikä on ollut mulle vaikeinta. Eli rohkeus, uskallus, nyppyjen ylittäminen kovassa vauhdissa. Niin se on hieno homma. Päästään testaamaan teille, jotka on aika samantapaisia, mitä sitten viimeisessä SM:ssä Kiteellä. Niin tämä on meille hyvä. Mutta jatka videon katsomista, jos kiinnostaa, miten meidän Kuopio menee ja silleen. What is he doing? Se on nyt suoristettu virtaviivaisesti. No niin! Okay. Onko joku saanut lapsen 1-vuotiaan? Paljon onnea vaan! Se on ollut Henkan seurassa paljon. Se on jossain kulman takana. No perässä. Jos on noin... Missä? Ei. Minä. Siellä pitää laittaa Kameramies mukaan. Onko mulla kirjassa sieltä? Ei vedettyä vähän hyvin. Koska jos me... Ottaako tää enää tuota signaalia? Voi lähteä mukaan. Mä ilmoittaudun. Mari. Pyörii sit siellä lattialla. Ole hyvä. Älä GoPro juttu. Oi. Yksi edessä. Et pääse. Ja semmonen kun lähtee nukkuun laittaa. Niin? Det där var ruotsiksi sanottuna syskonkärlek. Se on selvästi suhteen, ei sä halunnut ollenkaan pääsitä kylään. Mä vähän missasin, se on semmonen... Hei Semi.
Millaiset fiilikset, Tomppa? Mä lähden tuohon hakkeen kalaa. On kuin 2 paria enää lähdössä, että antaa mennä nyt sitten näillä mitä on ja vaihdetaan sitten nuo takaluukkuun, kävelet auton perälle, niin siellä on semmonen Näin! Noppeeta on ja liukasta on, paitsi kenellään muulla ei ole liukasta, paitsi meillä. Me ei meinaa aina mahtua tänne. Mutta on ajaa. Se on 65 milliä. Ai vitsi, piti kääntyäkin tuolta Hyvinkäältä. Vittumainen homma. Maistuuko? Ota kommentti Tommilta. Noniin. Ollaan päästy huoltotauolle ja vähän tehdään semmosia pikkusäätöhommia tässä. Pitääkin. Saatais vähän perään lisää pitoa. Luistelee aika paljon. Vähän on takavetosella meristualla ja muuten jälkeenkin tullaan vielä vähän sivuttaa. Eiköhän tähän nyt jotain keksitä.
ajat on kuitenkin ihan hyviä. Että saadaan ajettavuus hyväksi, niin siitä tulee ihan hyvä tulos. Yllätyskysymys. Mikä on Tommin lempiruoka? Lempiruoka? En minä tiedä. Hyi helvetti. Ai noin hyvä. Täällä on sitruunaa. Sitruuna. Ei ollut sitä mitä sä Toimi! Toimi! Ei ollut sitä mitä sä luulit. Pelikommentti? Mä koitan kerää mun hyvää fiilistä, koska nyt ei ole hyvä fiilis. Tai ton pätkän jälkeen ei ollut hyvä fiilis. Otettiin nyt vaan sen verran. Mutta ajat yllättävän ok. Odotin paljon pahempaa, koska suoraan sanottuna auto oli aika mahdoton ajaa kovaa. Yllätyskysymys. Okei. Lempiruoka. Palermopasta. Kiitos. Mä juo. Joku on aina eristyksessä. Paikallisessa S-Marketin alkossa hakea tuolla lisää juotamaa, ei vaan loppuun. Saadaan se semmoiseen kuntoon, että laittaa nimen tuonne yksi vuoden sopimukseen. Mä käyn. Dididididi. Katso tupla. Meillä on kotiin, niin mä saan. Joo. Mua. Onko se Jägermeister? Lavastettu juttu. No mitä sä oot? Otatko tänne juoda? Tiina. No. Niin. Mennään. Ei tuu. Saaks tästä ajaa suoraan läpi? Kilikoli kräskis. Bum. Mitä mun pitää kertoa? Maalissa oli paljon paremmat asetukset nyt toisella kierroksella. Vaikka ei kyllä päästy ajaa vikaa pätkää kuin ehkä 5 kilsaa. Mutta se ei haittaa, toivottavasti kaikki on kunnossa siellä, niin se on tärkein. Mutta joo. Suunta on oikea yhä, mutta nyt on kyllä paljon tehtävää vielä ennen Kitenässä. Kiitos, hei me kysyt Tommilta, se on ehkä positiivisempi. Lempiväri. Keltainen. Kuopio ralli F-Cup on nyt tultu maaliin ja ei ollut tuo viimeinen pätkä ihan se huippuhomma, että siellä tapahtui mitä tapahtui. Mutta ajettiin siirtymänä sitten loppupätkä ja tultiin tänne ja saatiin nyt auton alostaa paljon paremmaksi. Ei lähde peräkarkuun enää. Luottoa tulee ajamiseen. Sekunnit otetaan muita kiinni. Ei se ole se vaikeampaa, se vaatii työtä. Sitten vielä lempiväri. Lempiväri. Sehän on vihreä. Se on hyvä.